laite toimii tosi hyvin. Tässä meidän viikonlopun työpäivä. Aamu alkoikin aikaisin ja kello 7 oltiin jo matkalla kohti Kotkan meripäiviä. Sitten saavuttiinkin Kotkan satamailalla, missä meillä on tämmönen normaalista kuvausseenistä vielä hienompi versio, meidän oma muistoksi kuvausboksi. Silloin aikaa meidän projektin 3. jäsen Topias olikin Tampereen Tammela stadionissa YouTube All Stars -ottelussa meidän kuvauspylvän kanssa ottamassa kuvia. Ja ai saakeli, kattokaa nyt kuinka moni tyyppi haluaa ottaa kuvan muistoksi. Sillä aikaa minä ja Eero oltiinkin lounaalla ja oli muuten maukasta. Ja ekat asiakkaat tulikin nopeasti Kotkassa ikuistamaan festarifiiliksiä. Ja ai että muuten tarkeni, ulkona plus 30 astetta. Sitten takaisin Tammela stadionille, missä YouTubesta tutut tyypit kävi ottaa vähän kuvia. Kyllä tää laite toimii tosi hyvin. Mä näytän, kato nyt, Airdropilla sai puhelimeen todella kätsy. Niin kuin Daniel Ahola tuossa tokas, laite toimi hyvin, mikä ei ole yhtään huonompi juttu. Ja olikin aika laittaa jo boksikasaa ja suuntaamaan kohti hotellia. Alkoi olla aika väsy tässä vaiheessa. Sitten päästiinkin jo hotellille nukkumaan. Hei, kommentoi alas, mihin tapahtumaan sä haluat meidät seuraavaksi.